No niin, tervetuloa vaan ja Hail Nukem tosiaan. Pistetään gameplay-näkymä päälle ja aloitetaan tämän päivän puhde. Tuossa just katselin, että 3 viikkoa on kuulkaa kulunut viime kerrasta Sisilian auringossa. Ja vähän taas piti palautella mieleen, että missä mennään, mutta täällähän tämä meidän nykyinen johtaja mumma on noita vanhoja suvun maita nyt pamuamassa itselleen takaisin, eli Syrakusaa vastaan käydään sotaa. Ja viimeksi päättyi voittosaan taisteluun ja nyt pitäisi vielä saada tämä sota loppumaan. Suurin ongelma tässä on nyt se, että meillä on toi budjettipuoli aika heikko. Toinen iso ongelma on se, että nämä molemmat armeijat on tosi köppäsiä ja pieniä, joten täytyy toivoa, että voimat riittää, mutta ei se anna, jos ei se ota. Pistetään peli pyörimään ja lähdetään jahtaamaan tuota perääntyvää armeijaa. Mulla on tässä jo plääni, että miten mä torjun näiden hyökkäyksen, mutta katsotaan. Katsotaan, miten tässä käydään. Mä taisin tehdä sen viimeksikin, eli ideana on tosiaan pitää tää vihollisarmeija niin, että ne joutuu hyökkäämään mereltä käsin, jolloin me todennäköisemmin voitetaan ne, mutta katsotaan nyt miten tässä käy. No sieltä ollaan ainakin lähdössä merelle, joten mä voisin marssituttaa omat joukkoni tonne Katanian piispakunnan vuoristoon. Siellä on tommonen pieni, olisiko toi nyt sitten joku luostari tai vastaava. Saavat muunkin sinne 600 sotilasta yhtäkkiä vierailemaan. Varmaan mukavaa keskittää niitä. Hetkinen. Päästiin meidän oman lordimme, eli Herttuatar Pulcherian marskiksi, mikä on aika hämmentävää, koska meidän hahmo on nainen. Mutta se saattaa johtua siitä, että tää on itsessään nainen, tää meidän oma lordi. Katsotaas vielä, tää voi olla meille tosi hyvä juttu itse asiassa nyt. Jes, koska tää antaa meille paremmat sotilastaidot ja itse asiassa tää vähentää armeijan huoltokustannuksia. Eli meidän sotabudjetti on parempi kuin koskaan. Ja niin kuin näkyy nyt, kun hyökätään tonne noin, niin saadaan plussat tohon. Ja kuinka ollakaan, tässä on tää klassinen tilanne nyt päällä, että kissa raapii tossa ovea, mutta en tällä kertaa avaa. Eiköhän se kohta kyllästy. Nyt vaan toivotaan, että hermo pitää ja voitetaan tää taistelu, mutta kyllähän tää aika hyvältä näyttää. Tosiaan oli jotenkin hirveän kiireinen toi joulu- ja vuodenvaihde. Mä yllätyin, että miten vähän mä oon ehtinyt pelailla. Mikä on varmaan... No nyt mulla menee tohon kissaan täysin hermot. Mun on pakko avata sille ovi pieni hetki. No niin, sieltä tultiin ja kohta varmaan mennään takaisin pihalle. Hän ei yhtään pidä siitä, että lukittaudun tänne huoneeseen ja nyt lähti pois. Piti vaan päästä kattoon, että täällä on kaikki kunnossa. Ovi takas kiinni. Ne on noi eläinkunnan perkeleet sellaisia. Onkohan täällä vielä joukkoja, mitä me voitais nostaa? Siellä on kaksi ritaria, jotka ei ole lähtenyt kentälle. Mutta me ei voida niitä nähtävästi nyt nostaa, kun tuossa on vihollinen liian lähellä. Siirretään joukot taas tuonne vuoristoon. Saadaan ehkä houkuteltua nämä viholliset sitten hyökkäämään. Jännä muuten, että ne joutuu perääntyyn tuonne merelle. Voisi kuvitella, että ne olisi päässyt tänne oman kotikreivikuntansa turvaan, mutta nähtävästi ei. Nyt me varmaan saadaan nostettua nämä kaksi kaveria täältä, josta toinen on Himerius Sinopites, sokea ritari. Nyt on jätkä.
rohkea, myötätuntoinen ja tämmöinen niin kuin äärimmäisen uskonnollinen kaveri. Erittäin taitava sotilas, pois lukien se, että ei näe mitä tekee. Laitetaan tälle tämmöinen seurantanamiska päälle, niin voidaan vähän katsoa, miten kaverin elämä sujuu. Meillä on Salmakin merkattu joskus. Mä en enää muistaisi, kuka tää oli. Mutta Salmalta voidaan toi seuranta poistaa. Jees. Mutta Grigoriuksen armeijat, mikä tämän nimi nyt olikaan, Himerioksen joukot, eli hän ja yksi toinen ritari, niin tulevat nyt mukaan sotaa. Lisäksi saatiin muuten uusi perkki. Mulla oli varmaan ajatuksena se, että mä olisin valinnut joko tämän meritokratian, että me voidaan vaatia meidän oman lordin valtaistuinta, tai sitten tämä, joka antaa oikeuden kiristää noita meidän omia vasalleja. Mutta mitäs nämä muut on? Sotatuotto. Eli jos ollaan sodassa, niin meidän tulot kasvaa 10%. Jahas, taidan ottaa sen, kun nyt kerran sodassa ollaan. Vasallien verotus nousee 10%. Meillä ei toistaiseksi ole hirveästi vasalleja, joten mä otan tämän War Profiteer. Ja sehän näkyy budjetissa heti, eli nyt tehdään jopa tulosta. Meillä on tämmönen... Mikäs se nyt onkaan? Mistä Eisenhower varoitti amerikkalaisia lopettaessaan presidenttikautensa. No, en saa nyt sanaa päähäni, mutta ehkä se kohta tulee. Poikamme Karmitsa, joka taitaa olla myös kruunun perillinen. En tiedä, onko Karmitsa nyt itse paikalla katsomassa. Mutta jos olet, niin näet peilikuvasi tässä. Katsotaan, mitä Karmitsa on tehnyt. Jaha, tää löydettiin buki. Kuvaus on, että Karmitsa for some time. Karmitsaa jonkun aikaa. Mutta lopulta Karmitsa sitten tunnusti jotain. No, ei tästä ota selvää, mutta Karmitsa on nyt jotain ja nyt siihen reagoidaan. Karmitsasta voisi tulla itsepäinen. Kuulostaa hyvältä. Vaihtoehtoisesti siitä voisi tulla kostohalune. Mutta se lisää stressiä. Ei ruveta kiikkailemaan. Karmitsasta tulee itsepäinen. Noin, nyt mä yritän sulkea tämän salmen tässä, että ne joutuu kiertämään tuolta meren kautta, jos haluavat tulla tänne Sisilian puolelle. Se oli jännä tunne, kun tajus tosiaan, että se on 3 viikkoa kulunut, että on koko peliin koskenut. Ja kun tämän tajusin, niin heti alkoi kädet syyhytä, että pakko päästä vähän mättämään. Alkaa toi etätyöarki nimittäin näkyy täällä niin vahvasti, että ei pääse tänne koneelle myllyttelemään. Herttuatar on illat töissä ja istuu melkein tuonne 9 sitten joka arki-ilta koneella ja mä oon taas päivät töissä, niin ei tässä oikein muu auta. Näin. Ja nyt ilmeisesti kävi niin, että saatiin tuhottua toi koko armeija, joten easy pickings. Meidän pitäisi saada täällä piirittelyt loppuun. Ja onko niin, että palkintona on sen jälkeen
Kyllä, Syrakusasta tulee meidän oma alue. Which is nice. Laitetaan vähän vauhtia. You can designate a guardian for Yuisenukem. Meillä on toinenkin poika. Mä en yhtään muista, mikä tää tilanne on. Meillähän on näitä vaikka kuinka. Karmitsa, Jorma, Juise ja Mervi. Siinä on lapsiraukat nimillä siunattu. Tosiaan tälle joku huoltaja. Voidaankohan me itse huoltaa sitä jotenkin? Educate child. Hetkinen, tää ei oo edes meidän omassa tota... Jostain syystä mä en voi ottaa tätä niinku omaan huostaani. Mielenkiintoista. En ymmärrä miksi. Jos mä haluan opettaa, niin mun pitää pyytää siihen lupa. No. Vai onks mulla taitaa olla jo omat kasvattini, niin se ei varmaan sen takia anna. Jeps. No niin, mietitään sitten, kuka olisi Juiselle hyvä kasvatti, isä tai äiti. Se on aika diplomaattinen kaveri ja tommonen sotilaallinen kaveri. Mä luulen, että tota sotakykyä saattaisi tässä tarvitakin aika paljon. Hei, täällä on tää Himerios. Se on totta kai tämä. Juisesta tulee Himerioksen kasvattama. Jep. On mahdollista, että siitä tulee briljantti strategisti. Eikä sitä tiedä, ehkä Juisestakin tulee sokea. Kreivitär Mabel on kuollut. Ei mitään käsitystä, kuka hän oli. Dynastian jäseniä kuitenkin. Mutta mikäpäin suhde meillä on meidän omiin neuvonantajiin. Aha, Himerios on meidän kansleri kaiken lisäksi. Pitäisköhän siihen parantaa vähän välejä? Ruvetaan mielistelemään Himeriosta. Oho, sieltä tuli comeback. En tiedä mistä noi tuli noi joukot, mutta jostain se sai ne puserrettua kentälle. Ja nyt saadaan piiritys valmiiksi. Eks vaan. Näin. Oho. Tuli joku ihan uusi fanfaari, mitä mä en ole koskaan kuullut. Toikin on muuten uusi, että tonne on tullut tommonen namiska tonne päälle. Laakeriseppele. Onko päivityksen mukana selvästi. Hyvä, nyt voidaan vaatia alueet itsellemme ja näin mumma teki sen, mihin Mähönen ei koskaan pystynyt. Eli kasvatti maitaan, eikä vaan menettänyt niitä. Hienoa. Pidetään peli hetken pausella ja lasketaan tota joukot pois. Se tapahtuu tosta. Ja heti näyttää paremmalta. Paljonkohan meidän joukkojen määrä kasvoi tästä? 1010. Eli yli tuplat. Suunnilleen siitä, mitä meillä oli aikaisemmin. Hyvä, hyvä. Pitäisköhän tässä nyt huomioida jotain muuta?
Rakennusten päivittelyyn mulla ei ole kuitenkaan varaa, eikä uusien rakenteluun. Tää varmaan antaa vaan pelin sitten rullata. Factions. No talonpojat hautoo taas kapinaa, että voi olla, että kohta päästään vähän rahvasta ryynkyttää. Hei, katos kuka on kasvanut aikuiseksi. Superior Dr. Horgan. Oliko nyt tullut update? Nyt ei ollut tullut updatea, mutta mä en ole varmaan viime kerralla huomannut sitä. Kaikki muu piti kyllä updateata, noi striimaussoftat ja jotain muutakin mä päivitin tässä ennen kuin pääsin tekemään näitä, mutta vanhoja juttuja. Ei ole tullut siis uutta nyt joulun jälkeen enää. No tosiaan, tältä näyttää Superior Dr. Horgan Nukem. Tämähän oli tämmönen herkänpuoleinen kaveri ja ruma kuin mikä. Kaiken lisäksi äpärä. Toki laillistettu äpärä. Joo, Hagridin henkeä. Tämmönen ystävällinen puolijätti. Tykkään tosta tyhjästä katseesta, jolla se tuijottaa menemään. Mutta ritariksi kuitenkin noussut. Ja me itse asiassa tarvitaan vielä lisää ritareita, joten me palkkaan tosta. Tää laitan kutsun ritareille, että täältä löytyisi mahdollisesti pestiä, jos semmonen kiinnostaa. Laitetaan tuohon Superior Horganiinkin nyt tommonen namiska, niin me nähdään mitä sille kuuluu, aina kun siltä tuntuu. Voidaan julistaa muitakin sotia. Tähän on muuten tullut muutenkin tämmösiä aika hyviä päivityksiä. Esim. Tää listaa näitä sotia, mitä voi aloittaa, niin tää näyttää ihan suoraan, että vaikkapa tällä Herttua Richard toisella on vahvempi armeija kuin meillä, että se ei ole välttämättä hirveän fiksu sota aloittaa. Ja mitäköhän sotia nämä oli? Pyhiä sotia, mikä tarkoittaa, että parhaillaan voidaan saada sitten kaikkien noitten muslimien viha päällemme. Eli ei lähetä tässä kohtaa siihen ollenkaan. Horgan on nähnyt liikaa. Horgan on nähnyt varmaan äitinsä alasti. Järkyttynyt siitä kovin paljon. Jorma seemed to enjoy our latest feast immensely. Of all the things he could not stop talking about, the rich clothes and the glittering gold he saw there. Eli Jorma on mieltynyt kiiltävään metalliin. Ja kuinka ollakaan, niin Jormastahan kasvaa äärimmäisen ahne. Ahne pikku kusipää. Meidän perillinen on ensimmäisenä perimässä Kamardaa. Missä se on Kamarda? Tuolla noin. Mikähän meinaa muuten sitä, että niin tää on meidän aviomies. Just. No ei sitten ei ruveta tappaan ketään. Pidetään homma kasassa toistaiseksi tällä. Muuten täällä ei taida olla mitään semmoista, mitä pitäisi hoitaa. Low Country Control in Syracuse, eli sinne pitää lähettää toi meidän marski pitämään vähän jöötä. Noin. Vois muutenkin katsoa, että mitä nää vois tehdä. Tää kerää nyt veroja, mutta voisi olla hyödyllisempää laittaa se kehittämään teknologiaa. Katsotaan miten se vaikuttaa meidän tuloihin. Ja Gaillard voisi sitten mennä väärentämään taas jonkun naapurikreivikunnan alueisiin vaateita. Apulia on vähän turhan suuri, mutta
Palermo voisi olla ihan hyvä vaihtoehto. Minun on liitossa. Näiden kanssa. Duchy of Armenia. Joka on täällä. Sillä on kyllä isot joukot, mutta ne ei välttämättä tuu apua. Minkäs ikäinen tää on vielä? Tää on 40 ja mumma on 47. Mietin, että kannattaako toi vaade hakea. Meidän pitäisi saada siis tapettua ensin tän Palermon hallitsija, jotta toi liittolaissuhde menisi jäihin, jolloin sodan aloittaminen olisi turvallisempaa, mutta murhauttamalla se ei ainakaan onnistu. Eikä varmaan tämän liittolaisenkaan murhauttaminen ole hirveän helppoa, no ei oo. No, katsotaan mihin tilanne kehittyy. Mun pitää miettiä, että mihinpä meidän kannattaa lähteä. Täällä on tosi vähän joukkoja. Sillä ei edes liittolaisia. Miten se on mahdollista? Miten voi olla? Tää on niinku herttua ja sillä on vajaa 1000 miestä. Pienempi armeija kuin meillä. No saman kokoinen. No se voisi olla ihan hyvä kohde. Otetaan vähän jalansijaa tonne saappaan kärkeen. Tehäs hei sillä. Laitetaan toi meidän hovipappi tonne Reggio Calabriaan hoitamaan suhmurointeja. Ja katsotaan sitten mitä hovivakoja vielä voisi tehdä. Mietin, että se voisi mennä etsiin noita salaisuuksia. Pitäisiköhän se mennä kans tuonne Reggio Calabriaan sitten vaan noin. Meillä on myös helvetin huono hovipappi. Gaillard. Gaillardilla on puhevika, joten ei ole ihme, että ei saarnaaminen paljon maita. Mutta antelias ja oikeudenmukainen kaveri. Voi myös olla, että kirkon opetukset ei sen takia oikein nappaa. Karmitsa tulee miehen ikää. Minkäslainen mies siitä tulee? No mumma toivoi, että pojastaan tulisi taitava diplomaatti, mutta ilmeisesti opetus ei ollut parasta mahdollista. Nimittäin Karmitsasta tulee keskinkertainen tinkiä. Osaa jonkun verran pitää ehkä omia puoliaan, mutta ei nyt tullut ihan priimaa. Tässä on kuitenkin meidän tuleva kuningas tai kreivi, ei nyt vielä ehkä kuningas. Ja vallanvaihto kohta edessä. Nyt voidaan hakea hei Karmitsalle vaimo. Ja haen mahdollisimman vahvaa liittolaissuhdetta totta kai ja mielellään jostain läheltä. Esim. Tämä Apuliahan voisi olla kova. Tää on vaan nyt sit sukulaistyttö. Niinhän tää menikin. Ja mä en nyt tässä kohtaa halua kyllä vielä sisäsiittoisia lapsia. Niiden aika on sitten, kun ollaan tuolla keisarin valtaistuimella Konstantinopolissa, niin sitten alkaa semmoinen sukurutsa, että ei oo kuulkaa Balkanilla koskaan nähty.
varas. No, ikävällä tavalla täyttyy tää. Ruutu näistä. Moskova vähän turhan kaukana. Quasar Ibrim. Chechen. Ei löydy. Koselsk. Suceava. Eihän niistä niinku mikään lähelläkään. Alakalatia. Tuolla keskellä Pysant. Siis mä haluaisin vaan jonkun tosta oikeesti niinku lähiseudulta, mut voi olla, että karmit sai sitten vielä naiteta kellekään. Näille kiovalaisille tähän ei ois muuten hallitsija, vai onko? Ei, tää on tämmösen sotajoukon johtaja. Mä en tiedä, miten näiden kanssa pystyy tekemään edes liiton. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Tuleeko ne apuun, koska näillä ei ole mitään omia maita? Tää on vieläpä vanha. Ei naiteta tällä hetkellä kellekään varmitsaa, vaan hoidetaan se homma sitten, kun löytyy vähän miellyttävämpiä morsmaikkuja. Ja nyt tuli toi ritari. Voitaisikin rekrytä ehkä ainakin toinen näistä. Tää vaikuttaa paremmalta, tää Botolf, joten mä rekryän sen. Niin hänestä tulee sit meidän ritari. Suomi on yhtenäinen. Aikaisemmin oli kaksi Suomea, mutta nyt ei enää oo. Ja isompi kuin Ruotsi. Ihmeitä tapahtuu. Pysantti on edelleen tuolla Välimerellä ykköstekijä ja varmaan jatkaa olemista. Vähän semmoista suunnitelmaa mulle tuossa tuli. Mä tänään mietin, että mitä tässä kampanjassa nyt on ehtinyt jo tapahtua. Mehän oltiin sitä kuvainraastajain sukua. Ja nyt kun ollaan siirrytty ton Konstantinopolin patriarkan alaisuuteen, niin mietin, että mikä olisi sen hienompaa kuin nousta Byzantin keisariksi jossain kohtaa peliä ja sit käännyttää koko ortodoksinen maailma tohon ikonoklastismiin. Siellä olisi nimittäin rikottavaa ja paskottavaa aika paljon. Se voisi olla semmonen yksi todella pitkän matkan tavoite. Nyt kun meillä on rahaa, niin mä myös kasvatan pikkasen ehkä näitä.